Veli Andres, tässähän on sinun kuva. Nämäkö ovat ne vanhat instrumentit? Sims löysin erittäin mielenkiintoisen artikkelin. Kertoo ihmisen älykkyydestä. One may be strong intellectually and socially idiotic. Tässä kerrotaan, kuinka määritellään ihmisen älykkyys pääkallon muodon mukaan. Ja tässä verrataan ihmisen kasvoja sianpään kanssa. Voiko tätä kaikkea uskoa? Että ihminen on yliopiston professori, mutta sosiaalisti täysin idiootti. Ihminen ja sika. Mikäs tämä on? Härkä ja mies. Sanotaan, että ei ole väliä ihmisellä ja härjällä, mutta ihmisellä on kuolematon henki. Härjällä ei ole. Ihmisen tunteet on nähdä kasvoista. Härjältä ei ole. The monk liked hearing himself talk. Who do we have here? A female eugenicist. She has a very intelligent look and kind eyes. British eugenicists in action. Attempts to improve the human race and restore ancient glory. Hellenistic statues seen as ideals. Back to a classical values movement? Tältä tulisi näyttää todelliset kansanjohtajat. Tämä eugeeninen kokoelma on hyvin mielenkiintoinen, mutta myös vaarallinen. Tätä pitää kyllä tutkia yliopistossa.